Tää webbi on vähän niinku kylä, jonka kaikki asukkaat ei vaan muista laittaa ovia lukkoon. Ja sä sit murtaudut yhteen kotiin. Kuka siellä on tähän aikaan? Kuulin tuossa äsken aika hurjia juttuja. En ikinä uskoisi. Kerroinkin meidän talosta tätä siistiä. Onks sun mielestä siistiä, jos joku kuolee? No kuinka usein päästä näkee kuolleita ihmisiä mitään? Like scary movies. Mitä sä duunaat? Minä yritän murtautua puustiselle. Tästä voi tulla hieno, omaleimainen ja tyylikäs helsinkiläinen kunnela. Ainakin omaleimainen, joo. Täällä ei ole mitään nähtävää. No menkää ulos.